Hei kaikille sinne Klasuun. Mun nimi on Silja Vanhala. Mä oon Klasun vanha oppilas, valmistuin 2024 keväällä sieltä. Ja mä opiskelen tällä hetkellä uskontotiedettä Åbo Akademiassa. Mua pyydettiin vähän kertomaan, että millaisia eväitä mä oon saanut Klasusta. Ja mä halusin just tälleen lyhyesti kertoa just siitä, että miten esimerkiksi Ruotsin uskonnon, historian, yhteiskuntaopin, tällaisten aineiden kurssit lukiossa oli mulle tosi olennaisia sit sen kannalta, että mihin mä päätin hakea jatko-opintoihin ja miten mä oon nyt pärjännyt siellä. Esimerkiksi Ruotsin tunneilla me päästiin harjoittelemaan sitä kieltä ihan konkreettisesti tosi paljon ja meitä tuettiin ja inspiroitiin just eteenpäin myös niin kuin Ruotsin osaamisessa ja mahdollisissa jatko-opinnoissa. Ja myös uskonto oli yksi semmoinen olennainen aine mulle, missä mä sitten tosiaan niillä kursseilla vähän niin kuin löysin sen oman kutsumuksen. Lukion aikana mä mun mielestä löysin itsestäni tosi paljon uutta niin ihmisenä kuin opiskelijana. Ja mä uskon, että kaikki lukiolaiset Klasussa kokee samalla tavalla. Klasu on kuitenkin tosi turvallinen ja kannustava ympäristö kasvaa just siinä iässä ja löytää itseään ja kehittää just omia mielenkiinnon kohteita. Mä tosi lämpimästi suosittelisin, että haette Klasuun just sen ilmapiirin, opettajien ja ympäristön takia, koska mun mielestä se on tosi ihana paikka kasvaa ja oppia. Ja mä toivotan teille hyvää talven jatkoa, onnea yhteishakuun ja tosi ihanaa lukioaikaa.